Philips Therapy-maskeihin 3100 NC ja 3100 SP. Voit valita nenä- tai sierainpehmusteen samaan runkoon ja pääremmiin. 3100 NC ja 3100 SP hoitomaskeissa on magneetit. Pidä ne siksi 5 senttimetrin etäisyydellä aktiivisista lääkinnällisistä laitteista, kuten sydämen tahdistimista, defibrillaattoreista ja sisäkorvaistutteista. Jos maskia ei ole vielä koottu, aloita kiinnittämällä pääremmi. Aseta maskin runko siten, että letku osoittaa itsestäsi poispäin. Kirjainten tulee olla pystysuorassa. Aseta rungon vasemman siivekkeen kärki vasemmanpuoleisen pääremmin harmaassa kankaassa olevaan aukkoon L-kirjaimen lähelle. Työnnä siiveke kankaaseen. Taita kangas siivekkeen reunoille siten, että siiveke peittyy kokonaan. Varmista vetämällä kangasta varovasti, että siiveke on kokonaan peitossa. Toista sama oikeanpuoleiselle siivekkeelle, kunnes pääremmi on kiinnitetty. Tarkista ennen nenäpehmusteen kiinnittämistä, että L ja R ovat suorassa ja oikeilla puolilla. Käännä nenäpehmusteen edessä oleva Philipsin logo itsestäsi poispäin. Nenäpehmusteen magneetit napsahtavat paikoilleen. Varmista, että pehmuste on kunnolla kiinni. Jos näin ei ole, pehmuste saattaa olla ylösalaisin. Tarkista ennen sierainpehmusteen kiinnittämistä, että L ja R ovat suorassa ja oikeilla puolilla. Käännä sierainpehmusteen edessä oleva Philipsin logo itsestäsi poispäin. Sierainpehmusteen magneetit napsahtavat paikoilleen. Varmista, että pehmuste on kunnolla kiinni. Jos näin ei ole, pehmuste saattaa olla ylösalaisin. Therapy-maskin 3100 NC ja Therapy-maskin 3100 SP pehmusteita on 5 eri kokoa: XS, S, M, leveä M ja L. Kokomitta on pikaoppaassa. Varoitus: älä levitä käsiisi tai kasvoihisi kosteusvoidetta tai emulsiota. Pidä peilin edessä kokomittaa vaakatasossa nenäsi alla. Valitse pienin koko, joka peittää sieraimet ja nenän pään. Esimerkkitapauksessa koko on M. Kokeile kokoa asettamalla pehmeät silikonikärjet sieraimiisi. Pehmusteen kärkien on istuttava sieraimissa tiiviisti ilman aukkoja. Pehmusteen kärkien tyvessä olevan pehmeän pyöristetyn reunan on oltava sierainten ulkopuolella. Jos pehmusteen kärjen koko tyviosa mahtuu sieraimeen, kokeile suurempaa kokoa. Pidä peilin edessä kokomittaa vaakatasossa nenäsi alla. Valitse pienin koko, joka peittää sieraimet ja nenän pään. Esimerkkitapauksessa koko on M. Tarkista koko pitämällä nenäpehmustetta nenän alla siten, että sen aukot ovat aivan sieraintesi alapuolella. Pehmusteen on istuttava tiiviisti nenän ympärillä. Jos nenä on pehmusteen sisällä tai pehmuste peittää nenän, se on liian suuri tai väärin asetettu. Kokeile, sopiiko pienempi koko paremmin. Huolimatta siitä, käytätkö silikoni- vai nenäpehmustetta, aseta letkun pikaliitin maskin letkun päähän. Letku irtoaa pikaliittimestä helposti esimerkiksi öisen WC-käynnin ajaksi. Jos käytät CPAP-laitteessasi 12 mm letkua, pikaliitintä ei tarvita.